tämän päivän liike on nostokurki. Eli lähdetään tekemään niin, että otetaan pitkä askel sivulle. Ja pidetään toinen jalka koko ajan suorana. Kierretään sen suoran jalan varassa puolelta toiselle. Eli täällä, kun toinen jalka pysyy koko ajan suht suorana, niin se joutuu tehostaa todella paljon lähentäjän työtä. Ja tuolta askelkyykky, kun tulee tuonne pitkälle sivulle, niin täällä pakara tehostuu erittäin voimakkaasti. Hyvä, pari vielä. Ja vielä viimeinen. Hyvä. Yes. Hyvä. Näin just. Eli tää oli siis nostokurki ja tällä saat lähentäjät ja pakarat tosi hyvän sinne.